asfaltin purehtiin 2008, eli joku 8 vuotta sitten. Mä purehdin pari vuotta ja sitten mä lopetin, koska sanoin, että musta ei ikinä tule purehtia, mutta sitten mä aloitin uudestaan ja sitten sen jälkeen se vaan kasvanut ja kasvanut se kipinä. Alle 19-vuotias, niin mä oon voittanut 2 MM:t ja 1 EM:t. Ja sitten alle 21-vuotias mä oon ollut EM:s 2. ja MM:s 3. Sitten mulla on 2 pronssia ISAFin junnu MM:istä. Siirto siitä junnuista tähän aikuisiin oli aika iso, mutta nyt kyllä mä rupean olemaan vähän enemmän mukana siinä pelissä. Mä olin eurooppalaiset 18 EM:s, että kyllä se oikeaan suuntaan mä ainakin menossa. Mun vahvuudet on, että mulla on aika hyvä niin veneajo, aika nopea. Aika hyvä vauhti. Sitten mun pitäisi parantaa aika paljon niin kuin, taktisia päätöksiä. Mä en ole vielä niin kokenut. Tänä vuonna mä oon vielä niin kuin, junnusarjoissa, niin pärjätän niissä mahdollisimman hyvin. Ja sitten sen jälkeen niin tietenkin mitalli Tokiosta.